Morjesta vaan kaikille. Kevät. Kevät on täällä. Mulle kevät on mielenlaatu. Ei kalenteripäivä, vaan se, että minkälainen habitus mulla on. Ja nyt on kevät. Ja mikä voi vahvistaa tämän havainnon? On hirveä jono autopesulaan. Jengi tulee pesemään omia autojansa, laittamassa makkinat kevät kuntoon. Tää on hieno päivä. Nyt mua Itäkeskuksesta lähes himaan, koska työt kutsuu, mutta pitää mainita, että mä oon aivan super innoissani tästä jutusta. Tää on aivan sairaan magee. Aivan sairaan magee juttu. No mistä mä oon niin sairaan fiilareissa? No siitä, että mulle soitettiin eilen ja kysyttiin, että haluaisinko mä tulla ja pääsisinkö tulemaan Yleisradion aamu TV-ohjelmaan live-lähetykseen puhumaan YouTubettamisesta ja aikuistubettamisesta. Vitsit, että on siisti. Miettikää, ihan sillä, että mä oon alkanut tekemään videoita YouTubeen ja on rohkassut itseni puhumaan tälle kameran linssille ja tekemään tätä juttua, mitä mä teen. Ja nytten mulla tulee puhelu, että haluanko tulla telkkariin. Valtakunnan telkkari. Ei vitsit, että on makeeta. Ja semmonen pieni välihuomautus, että mä oon menossa töihin nytten, niin kuin kuvasta näkyy. Ja sama juttu kuin viimeksi, Osloon edes takaisin. Ja edellinen reittivalinta oli Kehä 1, nyt mennään itse asiassa keskustan kautta. Mikä ei välttämättä ole ollenkaan huono, koska tää vetää todella hyvin. On täsmälleen saman aikaan liikenteessä kuin eilen. Opetellaan näitä Helsingin ruuhkia tuntemaan. Minuuttia nopeampi reitti Mäkelän kadun kautta. Ei huono. Nyt Osloon. Meitsi on jo Oslossa. Kunhan tää tarkentaa tää kamera. Eli mä oon nyt Oslossa jo töissä. Kiirettä pitää, niin kuin mainitsin edellisessä videossa. Mut sit tästä Ylen jutusta. Thank you very much. Saatiin 3157 litraa polttoaineet Helsinkiin, side note. Tankkeri antoi tosta mulle tän kuitin. Anyway, tää Ylen juttu, niin aika makeeta. Tosi siistiä, että valtamedia on huomioinut tämmösen tubettamisen. Ja niin siistii tää nimenomaan aikuistubettaminen, mistä mä oon menossa puhumaan telkkariin. Elikkä siis tää tarkoittaa sitä, että kun puhutaan pelitubettajista ja lifestyle-tubettajista ja mistä ikinä, niin me 30 plus vuotiaat tubettajat, mitä meitä on useita kymmeniä, niin me halutaan ehkä vähän brändäytyä ja kertoa, että me ollaan täällä olemassa tällä aikuistubettajan nimityksellä ja kertoo yleisölle, isolle yleisölle, te tiedättekin jo sen, että tämmösiä 30 plus ihmisiä on täällä, jotka tekee tubevideoita ja tekee tätä harrastusta ja suurella intohimolla ja fiiliksellä. Ja sitä me halutaan nyt kertoa kaikille. Ja tosi huikeeta, että Yle on napannut meistä kiinni ja super hieno juttu, että mut on kutsuttu sinne. Mä menen innolla sinne. Luonnollisesti siitä on tulossa vlogi lämpiöseteistä ja behind the scenes jutuista. Mä oon tosi innoissani. Pitää miettiä oikein, että mitä mä laitan päälle sinne studioon. Mut sitä ennen täältä Oslosta pitää lähteä takas Helsinkiin. Takas töihin. No niin, homma on paketissa. Oslosta on päästy Helsinkiin ja tämä päivä pulkassa. Ja siisti fiilistellä tossa, kun heti kun Helsinkiin tulee lasku, niin siinä tulee vanhoja tuttuja lentokouluajoilta, lennonopettaja-ajoilta. Tosi siisti fiilis on niinku kotiin palais. Ja tämähän on aika jäätävä tilanne, koska 9 tunnin päästä mä oon siellä Yleisradio Aamu TV:llä aamushowssa livenä. Ja kun te näette tämän videon, niin se
show on jo ohi, niin mä tavallaan kerron nyt jo menneisyyteen, että mä en voi sanoa vielä miten se meni, mutta sitten kun te näette, niin te olette nähneet, että miten se sitten menikään, niin pystyyköhän mulla edes virallisesti vielä jännittämäänkään. Ei ole ollut niin huonoa keliä missään vaiheessa matkustajana tai lentäjänä ohjaamossa, että olisi jännittänyt. Niin paljon kuin aikaa nyt pikkuhiljaa jännittämään live-veto huomenna telkkariin. Mutta siitä selvitään, niin kuin kaikesta muustakin on selvitty tässä elämässä tähän mennessä. Meininki on hyvä. Kiitos kun tilaatte mun kanavaa. 1500 meni rikki juurikin äsken. Tossa kun olin Oslossa käännöllä, niin huomasin, että 1500 oli mennyt rikki. Tästä on hyvä jatkaa. Palataan juttuun taas. Morjens!